Hei hei, hyvää maanantaita ja hyvää muunnelman maanantaita. Tänään muunnelman maanantaissa mennään Espanjan avauksen C7-8 muunnelman pariin. Ja mennään aina pikkasen, aina muutetaan sitä, mitä on aikaisemmin käyty. Ja Espanjan avaus lähtee täältä liikkeelle. Ja siihen kun tulee A6 lähti, Anneli Ratso F6, näin eniten pelatut siirrot, torjuntus, eniten pelatut siito. Ja nyt tullaan kohta. Taitaa olla ensi viikolla mennään lyömään tuo sotilas pois, mutta vielä me ei sitä lyödä, vaan me pelataan vielä lähinnä näitä lähetti C5 ja B5 siirtoja tänään katsotaan. Ja tässä on, tämä on minua aina vähän kiinnostunut, mä en siis ole mikään Espanjan se ekspertti, mutta tämä B5 siirto ja sen pelaaminen, että pelataanko se, milloin se pelataan, pelataanko se liian aikaisin vai liian myöhään. Ja tässä eniten, selvästi eniten pelaton siitä on lähettien 7. Mutta koska se johtaa sitten koodeihin, jotka on sitten tollasia jotain ihan muuta, niin me ei nyt mennä siihen. Mä voin näyttää tässä esimerkin. Eli tässä vaan nyt esimerkki, että minkälaisia eri koodisteja voi tulla. Ja tässä näin, jos valkeen palaa tornien 1, niin sitten me ollaan C90 koodista, johon tullaan menemään myöhemmin. Mutta sitten esimerkiksi jos valkeen palaa D3, niin sitten me ollaankin C7-7, joka oli viime viikolla. Eli mennään sitten, sieltä löytyy siihen lisää infoa. Eli tästä voi mennä aika moneen eri avausmuunnelmaan. Tai avausmuunnelma sinänsä on tietysti espanjalainen, mutta erilaisiin sivuhaaroihin voidaan vielä mennä. Eli tämä espanjalainen on todella monisäikeinen ja monipuolinen avaus. Että jos et ole vielä sitä huomannut, niin se on todella haastava pelata hyvin ja oikein. Ja mä muistan kerran monia vuosia sitten, tai muutama vuosi sitten mun yksi shakkioppilas sanoi, että tai kun mä kysyin, mitä se pelaa E4, E5, Ratso F3, Ratso C6, niin se sanoi, että se pelaa espanjalaista ja että hän osaa sen. Ja mä olin, että wow, tosi mahtavaa, että mä en kyllä osaa, se on liian monimutkainen. No sitten mä katsoin, kun hän pelasi, niin hän pelasi, kun lähti B5, mutta siihen esimerkiksi se ymmärrys sitten jäi kiinni, että hävisi sitten SM-kisoissa tosin oli kyllä vastassa ihan Suomen huippupelaaja, mutta että avauksessa jäi sitten jalkoihin, kun ei sitä sitten kuitenkaan osannut sen enempää. Eli espanjalainen, jos mikä avaus, niin on sellainen avaus, että siinä pitää ostaa kyllä todella hyvin muunnelman. Tässä, mutta me ei katsota lähettien 7, koska näkyy, että se on noihin muihin, menee muihin muunnelmiin. Katsotaan niitä myöhemmin. Mutta ja tämä 7-8 vielä toisen kuvan, eli tässä on tavallaan, että minkälaisia eri nimityksiä näille on. On Rabinovicin variaatio, C78 on Arkhangelskin variaatio, on Möllerin defense. Mä en tiedä, onko tuo Möller jo sama kaveri, joka oli italialaisessa avauksessa, kuuluisa Möller muunnelman kehitti, varmaan sama kaveri. Niin siinä on tuo aikainen lähetti C5, mitä me kyllä tullaan katsomaan. Mutta että tälläkin alamuunnelmalla on monta eri nimeä. Ja tässä nyt mainitsin muun muassa Rabinovic ja Arkhangelskin tuossa alapuolella. No, mutta mennään näihin muunnelmiin. Ja tosiaan kun, me mennään ehkä, katsotaan yksi pointti tässä näistä siirtojärjestyksestä kohta. No mennään nyt vaikka tuohon lähti C5 ensin. Eli se on ihan looginen hyvä siirto. Ja nyt jos tulee tämä D3, niin sitten me taidetaan ollaan vielä C7-8, mutta joo, eli ollaan C7-8 kyllä, ja siihen, niin, no, E4-avauksessa on tämmöinen jippo usein, että kun, jos vastustaja pelaa tällä lailla nappulat, eli lähetin tulee tämän C5, niin voi lyödä tuonne E5, jos haluaa ratsulla, sillä idealla, että jos sen lyö, niin sitten me pelataan D4 ja tehdään tämmöinen haarukka. Tämä on myös sama idea voi tulla myös etenkin tuossa jugoslaavialaisessa avauksessa tai pirkissä. Niin ratsulla E5, D4, niin tämä on muunnelma kyllä, jota voi pelata, mutta tämä ei nyt kyllä anna valkelle mitään isoa etua. Mutta tässäkin, jos toinen ei tätä osaa yhtään, niin se voi olla hyvinkin myrkyllinen muunnelma. Ja valkeen, jos se haluaa jotain tässä saada, niin se voi lähteä tuossa totilaan pelaa E5. Mutta täältä me tullaan hyvin ratsulla ja ratsu lähetesuojaa ratsu ja ratsu uhkaa vaihtaa lähetin pois. Ja tämä menee hyvin tasaiseksi tämä asema. Eli tästä ei nyt saavuta tällä kertaa mitään tästä ratsulyä E5. Mutta sitten valkeen voi palata myös D3 toki. Ja sitten C3 ja H3. Tällaista todella varovaista. Ja tässä tulee hyvin tyypillinen manööveraus, mikä tulee myös italialaisessa avauksessa.
mustamainen verran ratsunsa tänne Kehkuuteen ja Valkea sillä aikaa vie tota omaa heppansa tonne G3:een. Niin tota, hyvin tyypillinen manöveerausidea. Ja musta pääsi pelaa D5, lähetti G5, H6 lyönti. Tää itse asiassa lyönti on varmaan Valkeelle se paras. Ja muutenkin lähti G5kin, on varmaan paras yritys saada jotain edes tästä irti. Eli mennään vaihtamaan meidän lähettipari pois ja sitten avataan tuosta keskusta. Niin tässä voisi ehkä olla pikkasen sellaista Valkealle edun tynkää. Se on ehkä ihan yllättävää, mutta idea on se, että me saadaan tota pelattua ehkä tuo E5 ainakin tässä muunnelmassa, jos lyödään sotilaalla. Ja toi mustan tummarotunen lähetti on pikkasen paitsiossa. Tälle on mennyt peli 2013, ei kyllä mitään maailman parhaimpia pelaajia käsittääkseni. Mutta jos tulee ratsu H4, niin tässä näyttäisi, että Valkealla voisi olla jotain yritystä täältä lähteä hyökkäämään. Mutta kone sanoo kyllä aika tylysti, tai en tiedä tylysti, mutta sanoo tietävästi, että ollaan tasaisissa asemissa, jos musta löytää siirron F5. Ja useinhan näitä halutaan löydä ohesta, mutta nyt tässä tilanteessa niin siitä ei mitään oikein iloa ole, kun täältä vaan vaihtuu kaikki nappulat ja sitten me ollaan aika tasaisissa vesissä, ei lyödä siis sotilaalla, vaan lyödään tornilla ja sitten tulee tornisakki ehkäpä tornin väliin. Jotain tällaista. Täällä on muuten kiva shakki. Oho, aika hauska muunnelma. Mut me ei siedäkään sitä. Ja nyt tässä on tämmönen tasapeli siirtojen toistolla. Toi lähettipari olisi nyt liian hyvä ja etenkin toi D4 olisi liian heikko. Niin Valkea tekee ehkä parhaiten, jos se lähtee pelaa tasapeliä tuolla shakilla. Kyllä se voi pelata tornia A1kin, mutta tossa olisi tommonen hauskan näköinen, huvittava tasapeli. Saatte pelata tollasia tasapelejä siirrossa 24 vuotta sitten sopii tasapelistä. No, mietin ehkä vähän pitkälle, mutta sai idean, mitä siinä ideoita on. Eli usein espanjalaisessa on tota, toi ratsumanöveeraus. Eli pelataan tota, toinen musta pelaa sen G6-ratsi ja Valkea pelaa taas sitten tonne G3, joskus se tulee myös E3kin. Mutta toi manöveerausidea kannattaa pitää mielessä. Hyvin tasainen avausmuunnelma tämäkin. Eli jos tulee D6 tuohon D3. Ja jos tulee taas sitten C3, niin sitten tota on kyllä pelattu. Ollaan edelleen jo oikeassa muunnelmissa. Valkea tietysti on pelaamassa D4 ja yrittää saada sitä tempoa, että lähetti on tuossa. Näissä usein halutaan pelata lähetti pois tänne A7. Tietenkin muutenkin hyvä paikka, kiva kolo tuolla lähetillä, kiva pesä tuolla. Mutta idea on se, että sitten D4 jälkeen meillä on aikaa reagoida. Että yleensä näissä me ei sitten syödäkään D4, koska jos me syötäisiin, niin eikä se Valkea pelaa sitten E5, ja sitten alkaa olla Valkealla etua. Eli tässä me ei syödäkään sitä, vaan voidaan pelata ratsulyö E4. Ja näin. Mutta tässä kyllä itse asiassa tässä muodelmassa niin tuntuisi, että Valkoinen varmaan saakin etua. Ja tässä on kyllä pelattu erilaisia siirtoja. Mitä sitä siirtoja tässä nyt suositellaan? Mä olin kattonut tähän tornien yhtä ja se on eniten pelattu siirto, mutta se ei koneen mukaan ehkä ole paras. Pitää hankkia paremmat koneet. Tässä on tuota mustalla tämmönen B5-idea. Ja sitten on peli mennyt torni lyö E4, B lyö A4 ja D lyö E5. Ja sitten musta on tornittanut. Tässä on sotilaat teknisesti tasan tällä hetkellä, mutta ihan selvää, että tuo A4 tippuu. Sen voi vaikka hakea ihan hetikin ja Valkea pitäisi tässä olla kyllä etua. Eli tämä C3 muunnelma voi olla pikkasen vaarallinen tai sitten mustan pitää sen sijaan, että pelaa lähetin A7, pitää ehkä valita ensin B5 ja sitten heittää toi D6. Nyt me ei tässä D6 pelaa, koska toi lähetti ei ole tuossa tuolla diagonaalilla enää. Niin, ja jos tulee D4, joka toki on mahdollista, niin sitten me lähdetään lähetillä B6 ja näin. Ja Valkea voi tulla tätä A4 ja musta voi sitten pelata esimerkiksi torni B8. Pikkasen muistuttaa mitä nykypäivänäkin hyvät pelaajat pelaa, ne tosin ne pelaa siellä D3 kautta usein. No, tää oli ehkä tässä lähetti C5 ja nyt sitten B5 tässä on
toiseksi yleisin. Yleisin siis on lähettien 7, mutta sitä me katsotaan sitten myöhemmin. Eli B5. Tämä B5 tosiaan, tämä ajoitus on semmoinen mielenkiintoinen juttu, koska jos se nyt pelaa, se on vähän ennenaikainen. Se on vähän vaarallista. No mitä vaaraa siinä voi olla, että lähetti pääsi tälle diagonaalille? No samoin kuin myös preussilaisessa avauksessa, missä pelataan lähti C4 ja yhdellä siirrolla, niin tämä F7-ruutuhan voi olla heikko ja vaarallinen. Heikko. Ja sitä pitää varoa, että ettei sieltä pääse tekemään uhkauksia. Ja itse asiassa tässä näyttäisi, tässä on yksi vaihtoehto, on tämmöinen D6. Tämä D6 on sille ovella, että se asettaa oikeastaan, mä voisin sanoa, että ansa jopa. Koska se näyttää vähän löysältä ja vähän huonolta, eikä se nyt ehkä paras ole. Ja tässä ehkä valkeen kannattaisikin lähteä pelaamaan jotain C3. Näin, mutta tiedättekö mitä? Nämä menee näihin muihin koodeihin. Tai eniten pelataan siitä, että C3 tai sitten torni E1. Ja sekin menee tänne C7-9, mitä katsotaan sitten ensi viikolla tai muihinkin muunnelmiin. Mutta nyt jos valkee lähtisi pelaamaan ratsu G5, niin hyvä ymmärtää, että mikä siitä tekee sellaisen, että se ei olekaan nyt niin hyvä. Yleensä ratsu G5 lähti B3 uhkaukset. Ne ei ole hyviä silloin, jos vastustaja voi tornittaa. Mutta tornittaminen on vähän niin kuin kiellettyä tällä hetkellä. Ja näyttää, että toi voisi ollakin aika vaarallinen. Mutta erittäin usein, niin kuin myöskin preussilaisessa, niin mustalla on D5 siitä. Tosin se näyttää tässä hieman hassulta, koska tämän jälkeen niin, tuskin mennään lyömään. Sitten valkoinen voittaa. Tämä on hyvin tyypillinen kuvio preussilaisessa. Että tulee näin, jos tulee hunkku E6, mikä preussilaisessakin on yksi muunnelma, ja täältä yritettäisiin suojella hädissä tuota heppaa, niin tässä voi pelata A3 kyllä, ja jos se tulee täältä kautta suojaa sitä heppaa, niin sitten D4 vaan, niin tässä on, tämä on muistuttaa tosi paljon sitä, mitä Paul Murphy aikoinaan pelaili preussilaisessa tällaisia muunnelmia silloin 1850-luvulla. Mutta jos pelaa ratsu D4, niin sitten torni E1, lähetti C5, ja tämä on aika ovella ansa sinänsä, että nyt ei kannattaisi syödä tuota sotilasta. Se on aika yllättävää. Se on mennyt shakilla, ja siihen ei oikein voi mitään nappulaa väliinkaan laittaa, mutta siitä huolimatta tätä ehkä ei kannata syödä. Ja musta pelaa kylmäviljasta kunkku F8, ja nyt tässä on ongelmia etenkin tuon G4-ruudun kanssa. Täällä on ratsu, joka tarvitsee tornin suojausta, eli on tulossa ratsu G4 hyvin vaarallisesti, ja tässä ei ole nyt aikaa pelata mitään kovinkaan hyvää. Jos tulee H3, tämmönen näin, niin täällä on todella yksinkertainen ratsu D7, suorastaan simple stupid, tyyppisesti heppa tippuu tai torni tippuu, ja peli alkaa lailla sillä lailla selvä. Periaatteessa valkea haluaisi kyllä pelata tuon H3, mutta se ei vaan ehdi. No valkea on eniten tässä yrittänyt pelata C3, ja yrittää saada tuon ratsun pois tuosta D4, mutta sitten se voi tehdä lähetin, ja jos se lyö kuningattarella, niin nyt toi tämä ratsu D7 ei nyt toimi, koska valkea voi palata torni F5, koska se ratsu ei enää ole tässä uhkaamassa F5-ruutua. Ja nyt valkoinen on voittamassa, mutta mustalla onkin hyvä siitä, joka on tätä. Lähetti lyö F2 shak. Ja sitä ei nyt viitti oikein lyödä, kun tulee toi ratsu shakki haarukka. Ja tippuu tuo E5-torni ja peli on sillä selvä, niin valkeen pitää lähteä karkuun. Mutta nyt on aika selvää, että hei, että tässä on nyt aika hyvä peli, etenkin ratsu G4 jälkeen. Niin vaakkoonpelta D4 antaa vielä laatu. Tosin jossain muun mielestä tässä voisi olla kompensaatioita, mutta tässä, jos musta pelaa tälleen ihan rohkeasti, saulimaisesti G5, niin musta on erittäin hyvä peli. Tosin tämä on vielä sellainen, että tämä voi vielä kääntyä, koska tämä on aika... Tornit ei vielä kovin aktiivisia mustilla, ja tässä ei ole niin kuin mustalla mitään sellaista niin kuin killer movie, joka saisi naulattua sitten se arkun kiinni tai silleen. Mutta kyllä mä tätä mieluummin mustilla kuitenkin pelaisisin. Toi G5 nyt on sellainen mielipide siitä, että haluatko sen pelata vai ei. Sitä pakkoa pelata, kun G8 ja tietokone vähän tuossa suosittelee. Mutta toi on ihan mielenkiintoinen ansa, ja sen takia siinä vaiheessa, kun tulee toi mahdollisuus lyödä tornilla E5, niin valke tekee paremmin, jos se pelaa vaan ratsu F3. Ja sitten musta nyt voi pelaa erilaisia siitoja, vaikka lähetti G4, joka näyttää hyvältä. Mutta nyt toi tornilla E5 on parempi. Ja miksi on parempi, on sen takia, kun toi lähetti meni viemään ton
ratsun ruudun, niin nyt on aika tasan. Eli tota, ehkä ei kannata pelata lähettikeneliä. Tässä voi vaikka tornittaa ja sitten tota, tälle on pelattu myös. Mutta tää on nyt suhteellisen tasasta itse asiassa. Etenkin jos tonne vaan mennään vaihtaa toi heppa pois ja pelaa H3 perään, niin tota, ratsu lyö D5, D3, niin ollaan aika tasaisissa peleissä asemissa. Näin, eli toi oli toi vissiin Arkangelskin muunnelma. Eikö se oli se Rabinovich Variation, oli toi. Ja joo, se oli se. Joo, ja Arkangelski on sit se, jos halutaan tota, sivustoida toi lähetti. Mutta nyt katsotaan B5 jälkeen, lähetti B3 jälkeen, niin tota, ei katsota tota lähetti C5 nytte. Vaan katsotaan tää Arkangelski, eli tää lähetti B7. Tässä on sellaisia, tietenkin se on periaatteessa hyvällä diagonaalilla, mutta se suojaamistorni, eli sitten kun tulee näitä A4 juttuja, jos tulee, niin ei tarvii varoa niinkään tota lyöntiä hirveästi, kun voidaan aina lyödä takas ja torni on suojattu A8. Mutta tässä torni E1, lähetti C5, C3 voi tulla. Ja nyt tässä kannattaa pelata vain D6, D4, lähetti väistää. Ja tässä, tota, niin kuin mä oon sanonut vissiin viime viikon videossakin, niin jos lähetti tulee kiinnittää ton ratsun, mutta tää kuningas ei ole vielä linnoittautunut mihinkään. Täällä on kiinnitys, mutta kuningas ei ole linnoittautunut, niin silloin yleensä mä oon sanonut, että tuo kiinnitys ei ole nyt niin hyvä. Ja silloin yleensä mä jätän lähetti G-virit pelaamatta. Koska nyt musta voi pelata tällaisen ja mustan kuningasasema ei ole mitenkään huonontunut. Tosin aika hauskasti mustan paras siitä taitaa olla, että tämä tornitus. Eli nyt valkeilla ei ole mahdollisuuksia hyökätä noiden ruutuheikkouksien kimppuun niin nopeasti. Valkeen pitäisi saada toi, jos saisi ton tuonne F5, niin avots, mutta siinä on vähän kestää aikaa. Tässä on lyöty, ratsu lyö, lähetti C2, ratsu lyö, ja ratsu D7, ja tässä on aika hyvät, tai ei ole aika hyvät, vaan hyvin hyvät lähetit. Tosin mustalla on kyllä pikkasen heikentynyt tämä kunkkuasema, mutta valkelle ei oikein ole tapaa sitä vastaan hyökätä, ja musta on lieniä pelaamassa daami F6 kohta, ja vaihdetaan kuningattari tuossa valkoisen salliin, ja Pitäisi olla aika tota, tasasta peliä. Eli noin. Toi lähti B7 idea. Eli sen takia tässä kun tulee lähti B6, niin tässä on pelattu paremmalla menestyksellä, niin siirtoa lähetti E3. Eli täällä on Fedosejev, Matsotlo, Aleksenko, Piorunni. Peter Liekokin on pelannut 2015, aika hiljattain. Ja Lobanov, Firoutsa, Jobava on pelannut tätä lähettiä E3. Tää on nyky ehkä parempi. Ja tässä tota, me ei mennä sinne G5 ollenkaan. Tullut tällaista etenemistä, vaihdot. Nyt toi B6-sotilas on pikkasen tuolla hassusti. Ja tää on todella mielenkiintoinen ja syvällinen siirto. Lähetti C2. Mitä on valkoinen pelaamassa? Jotkut vois ajatella, että okei, se vapauttaa ratsun, että se voi liikkua vapaammin, koska toi on suojattu, niin kuin ylisuojattu kahdella nappulalla ja näin. Mutta ei. Eli tässä on pelattu muitakin siirtoja. On A4 ja ratsu H4 pelattu. Itse asiassa ratsu H4 on jopa pärjätty. Eli idea on vähän niin kuin estellä, että tuot ei tulla, mutta voi sinne sieltä silti tulla. Ratsu pääsee kyllä F5, mutta sitten voi kysyä, että mitä sitten. Niin tota, lähetti ehkä tuloskot C2 ja näin. Mutta toi, palataan tuohon lähetti C2. Todella syvällinen siitä. Sen ideana on, että se tulee lähetillä F1. No mitä järkeä siinä? No ensinnäkin se on ihan hyvä diagonaali täällä näin. Ja sit siinä on se idea, se suojaa tuota H3. Eli jos tulee ratsu F4, tuolta noin singattelis heppa, niin sit se voi pelata G3 ja toi sotilas on suojattu H3. Katsotaas tälleen. Bling, bling, bling. Ja nyt tässä pitäisi olla valkeilla vähintään pieni etu, ellei jopa vähän isompikin. Eli aika ovelasti. Nyt valkeilla on G3 ajaton ratsun pois pikkuhiljaa ja parantali asemaa. Ja mustalla on toi huono sotilastruktuuri täällä, tää B6, B5, A6, joka on vähän niinku,
se ei oikein siellä tee mitään. Ja C-linjalla ei ole sinänsä hirveästi merkitystä tässä asemassa, jos Mustasen valtaa tornillaan. Eli tällainen ovella manöveras. Tämä on minusta aika diippiä jo kamaa. Eli tämä oli vähän niin kuin lähetti B7:sta. Ja mitäs meillä on muuta? Niin, eli jos lähti E7, niin sitten me ollaan niissä päämunelmissa. Ja jos tulee toi lyönti. Joo, katsotaan tätä. No tää lyönti on mun mielestä silleen mielenkiintoinen, koska mä tiedän, että tässä tää lyönti on yksi tämä. Niin tämä on on pelattu Magnus Carlsen ja muiden välillä. Tää on yksi eniten pelattu siitä, mutta tähänhän me mennään sitten myöhemmin. C80 näyttäisi oleva. Mutta miten nyt tässä, jos on tullut toi B5 ja sitten lyödään ratsulla E4, niin miten tämä nyt poikkeaa? Tämä on nyt erittäin hyvä ymmärtää, että miksi tämä on parempi valkeille näin. Ja se on sen takia parempi, että tämä lähetti on täällä suojattuna, kun A4 se oli niinku suojaamaton. Ja A4 usein tulee tämä torni, tai D4 tai torni 1 voi pelata, mutta jos tulisi torni 1, niin se uhkaa tätä lähettiä ja pakottaa se jotain tekemään. Tätä on pelattu vähän liikaakin ehkä. Niin, ja nyt B-videon jälkeen, niin tämä ei ole niin hyvä ollenkaan mustalle. Ja esimerkiksi jos tulee tämä torni E1, niin nyt se ratsuseivis, jos se tulisi, niin me voidaan palata lähetti D5. Ja nyt on menossa E5, on tuossa lyönti ja on tuossa D4 myös. Erittäin hyvä peli valkeilla tässä, ja musta ei saa lähettiin vaihdettua tuolla ratsulla pois. Mutta tämä on taas yksi hyvä esimerkki siitä, miten vertailemalla eri asemia, eli miten tässä asemassa tämä on pelikelpoista mustalle, ja lähetti ei nyt pääse karkuun mihinkään, mutta sitten tuossa munemassa niin se onkin tämä on erittäin huono mustalle, sama idea. Ja just tässä on se, että B5 ennenaikaisesti pelattuna, niin voi tommosia mahdollisuuksia antaa. Mutta jos torni E1 tulee ja tulee D5, niin sitten tulee aika yllättäen ratsa C3. Tässä voisi ajatella jotain D3 tai D4 ja sellaisia, mutta ei, ratsa C3 on hyvä. Ja ideana on nyt lyödä D:llä ja nyt täällä aukeaa, niin on nämä linjat on auki ja lähetikin pääsee liikkumaan ja näin. Ja tässä tippuu tietenkin jotain, mutta valkea haluaa sitä ennen vielä availla tätä peliä. Ja tälle on mennyt joitakin pelejä. Ja tässä voi pelata lähettiä A4, jos haluaa. Sitten voi myös lyödä ton pois B4. Musta on pakko melkein pelaa F6, jos tukee E5. Ja tällä lailla on mennyt jokuden peli. Tai itse asiassa näin ei ole enää pitkää toritus tehnyt kukaan. Ja ehkä ihan syystäkin. Mutta jos se tulisi, se on semmoinen luonnollinen, niin valkea pääsee uhkaan A6. Miten se suojataan? No daamilla D6. Ja nyt jos tällä lailla menee, niin tässä on mennyt nyt pahasti pieleen, koska tämän jälkeen tämä asema melkein romahtaa. Mustan paras on vissiin daami D7, mutta hei, se on jo hyvin, hyvin omituista. Jos tulee C6, niin tullaan lähetillä, jos torni menee E7, E8, niin torni ED1 ja on tullut C4. Ja ehkä torni, miksi tultiin tällä tornilla? Sen takia, että toinen torni on tullut C-linjalla. Ja sitten me ollaan pelaamassa tuosta C4 ja näin. Erittäin hyvin hyökkäyksi, mutta tässä itse asiassa eniten tässä asemassa on pelattu lähetti A4, mutta se on ehkä vähän hätäinen, koska voi olla, että me ei ehkä haluta sitä lähetti A4 välttämättä, mutta me halutaan kyllä varmaan tuo sotilas lyödä pois, että sen takia ehkä mä suosittelen tuo sotilaan lyönti, mutta tälleen lähetti A4 lyönti nyt, niin tässä musta ehtinee hieman paremmin puolustaa tätä asemansa, vaikkakin tässäkin on valkealla kyllä hyvä peli. Eli summa summarum vähäsen, eli tässä muunemassa, jos tulee B5, niin E4 en suosittele lyömään pois. Eli sitten on parempi pelata, vaikka se lähetti E7 ja mennä sitten niihin päämuunelmiin. Eli sillä on yhdellä siirrolla on suuri merkitys, missä se nappula sattuu sijaitsemaan. No sitten me voitaisiin tähän katsoa loppuun tuommoinen esimerkkipeli, ei ole mikään uusi peli. Täällä on pelaaja nimeltä Dolmatov ja pelannut
Alexander Beliavskia vastaan. Pelin 1990 ja tämä on joku Grandmaster Qualification Final, eli tärkeä peli, Round 11, eli aika monta rundia ollut siinä turnauksessa. Niin tässä lähtee avaus toki tällä C7-8 liikkeelle, tulee toi B5 hieman ehkä ennenaikaisesti. Eli lähtee C7, tässä on siis ylivoimainen ykkönen, että sitä on eniten pelattu, mutta siihen mennään myöhemmin. Lähetti B7, tulee tätä muunnelmaa, ja torni E1, lähetti C5, C3, valkeapalveluksi tätä D4, ja nyt tulee tämä lähetti G5, jota mä vähän tässä kritisoin. Ai, Sergei Dolmatov. Näin. Ja siihen H6, G5. No, tämä meni aika tasaiseksi, ja pysyy tasaisena pitkään. Musta tulee täältä H5 kautta, ja yleensä siis tässä ei pyritä niinkään lyömään tätä pois tässä muunnelmassa, vaan pyrkii pelaamaan tuohon F4-rutuun mieluummin. Että sitten jos valkea löisi sen, niin sitten me voidaan lyödä se ehkä G:llä ja lähteä pelaamaan sitten tornilla G:llinen hyökkäystä. Mutta daami F6 tulee usein. Näin, lähti D5. Torni AE8, A4. No nyt kuitenkin kaikesta huolimatta niin valkea päättääkin lyödä tuon. Musta päättää siis lyödä tuon G3, ja jos tulisi tämä, niin se ei nyt toimi tällä kertaa, koska tuot B5 tippuu sotilas, eli nyt on vähän kiire. Ja toisaalta jos me pelataan sama siitä, kun tuli tässä pelissä, eli pelissä tuli lyönti, mutta sen jälkeen kun oltiin vaihdettu, niin sitten valkeilla on tässä vaihtoehto lyödä tuonne B5, sitten se lyödään ehkä, ja ratsu lyö, ja no, voisi edelleen lyödä sen G3, eli ei tässä nyt ehkä ole niin suurta merkitystä, lyödäänkö me heti G3, mutta se tavallaan selkeyttää, ei tarvitse miettiä, että se lähetti jostain kummittelisi peliin. Lyönti B5, tässä olisi voinut lyödä jopa C3, mutta sitä ei tullut. Tällaisia on aika mielenkiintoista, mutta joskus jopa haastavaa lähteä miettimään. Ja tämä ei näytä kovin kivat mustalle, mutta toi C6-sotilas ei ole nyt ihan hirveä. Niin kuin vaarallinen. No, taas oli yksi vaihtoehto. Musta päätti lyödä vaan takaisin. Ja sen olisi voinut lyödä ehkä kuningattarella pois. Sitten lyönti tänne ja ehkä ratsu A7 ja suhtasassa sinne peleen. Mutta ehkä valkeilla on vähän ikäkin, kuitenkin tuo kuningattarpuoli A-linja auki, niin ehkä se olisi voinut olla. No, on monia siirtoja, niin kuin yksi suurmestari on sanonut. Tässä on musta lähti pari ja niillä se aika kivasti uhkailee. Kannattaa huomata toi F2-ruutu, että sen takia toi ratsa toistaiseksi on jumitettu tuohon D4, että se ei voi B5 hakea. Niin tässä olisi voinut palata G4, mutta sitten se ratsu kyllä olisi loikannut varmaan tuonne H4, ja pitää koko ajan katsoa, milloin se ratsu tulee F5, niin tästä ei musta tykännyt, vaikkakin voisi pelata torni E5 ja suojata aika hyvin tuon B5kin tuosta. No, B4 tuli. Ratsu F5 lyödään pois. Tuo ratsu F5 ei varmaan ollut ihan hirveän hyvä. Ja nyt tässä tulee tämmönen peli, joka on pikkasen parempi mustalle. Sillä on mahdollisuus luoda vapaasotilas tuonne kuningatarpuolelle ja tuon keskustaan. Ja valkeen ei oikein tuosta kaksosotilaista, sillä on tuplakaksarit, niin niistä ei oikein ole hirveästi iloa. Ja näin. Olisiko tässä? No. Toi ratsu H2 oli kyllä aika hyvä keksintö. Tässä olisi ehkä voinut musta pelata H5, että jos tulee se ratsu tulisi tänne, ei se tietenkään tule siinä tapauksessa, niin pitää pistää liinat kiinni. Ehkä tässä tuo kuningas G7 ehkä oli vähän löysä, mutta tuossa on G5-sotilas, mitä pitää katella. Mutta tämä on aika jännä, että tämä on iso virhe, tämä daami D2. Se on aika mielenkiintoista mun mielestä. Tässä pitäisi pelata esimerkiksi daami C2. Ja ideana on se, että me uhataan tätä A4-ruutua, että toi mustan torni ei pääse sinne. Mutta nyt kun tuli daami D2, niin torni A4 tuli. Ja nyt meidän pitää alkaa suojella tätä G4. Tänne ei paranne lähteä vissiin lyömään, koska tämän jälkeen niin tuossa kaikkea H3 ja sitten F5 tippuu. Ja tämä on aika pakko palata ratsu H2, mutta nyt on aika paha juttu. Musta päättää hakea tätä C3-sotilasta ja hakeekin sen.
Ja nyt vaihtui vielä ton pois ja nyt on mustalla aivan selvä tekninen voittoasema, tippuu vielä G4. Ja tässä jos yrittäisi sitä suojella, niin sitten tuolla on daamishakki ja pääsee pelattu H3 ja asema romahtaa, kunkkuasema, torni 1 yrittää tätä E5 pitää kontrollissa, mutta sittenhän tämä hävii muilla tavoin. Tässä on ihan hauskaa, että tässä tilanteessa tuli torni B4 ja valkoinen luovutti, mutta tässä olisi ollut 9 siirron pakottava shakkimatti. Mutta se nyt ei sinänsä vaikea, mutta tässä on aika monta shakkia. Katsotaan sitä 9 siirron matti tää loppuun vielä. Eli tässä daami shakki, G4 shakki. No okei, tämän jälkeen aika selvä, että tämä tietenkin voittaa. Ja valkeen voi lähinnä pitkittää erilaisilla shakeilla peliä, mutta ei tässä torni B4:ssäkään mitään vikaa sinänsä ole. Musta on pelmassa G4 shakki ja sitten tornilla tulisi kakkosriville ja näin se. Aleksander Beljavski voitti Sergei Dolmatovin vuonna 1990. Tällaista. Espanjalaisia nämä vaan vähän niin kuin tuppaa pitäneen nämä opetusvideot johtuen, siitä nämä koko ajan menee vaan vähän mun mielestä ainakin monimutkaisemmiksi nämä muunemmat. Ensi viikolla sitten C7-9 kimppuun ja muistakaa, että siellä pelata espanjalaista avausta ja muistakaa peukuttaa tätä videota. Kiitos teille ja hei hei!